Raili Hulkkonen, miten poskipuna levitetään oikein? Se on muuten asia, mitä useimmiten meikkaamista kysytään. Ja kun ajatellaan kasvojen kokoa, niin se ei voi tulla liian ylös eikä liian alas. Mutta kun osuu nyt suunnilleen keskikohtaan, niin silloin se on oikein. Aloitetaan täältä suunnilleen tuosta korvan nipukan kohdalta tänne keskelle päin. Ikään kuin tämmöinen veneen muotoinen sivelin nostaa tätä linjaa samalla. Ja sitten pyöräytetään vielä tähän poskipäälle. Tulee semmoinen, olisi niin kuin innostuneen näköinen rakkauden puna, voidaan sanoa. Mutta poskipunaa voidaan laittaa myöskin vähän hiusten tuonne rajaan, pehmentävään otsaa. Että se ei ole mitään semmoinen pieni läiskä vaan kasvoilla, vaan sillä voidaan todella myöskin muotoilla kasvoja. Ja näin juhla-aikaan aurinkopuuterit jätetään odottamaan kesää.